Tänään 1.11. Iltakello on, mitähän se on, kello 16 suunnilleen. Tänään on ollut hauska päivä. Yksi puolalainen, joka tapasin tuolla Piolpolska kaupungissa. Kadulla hän kysyi, että lähdenkö teille heille kahville. Sitten no, vähänkään epäräämistä, voihan mä lähteäkin. Sitten se olikin suuri yllätys, kun kaveri ulkonaista ja suskonaista. Että se olikin niin hienosta talosta ja se oli sitten ollut olympialaisjiutsussa. Paljonko se judoka, jiutsu tai judoka, jompi kumpi. Ollut siellä mukana maajoukkueessa ja se äiti tarjosi mulle sitten kananmunat siinä ja siinä oli pekonia ja sitten he teki mulle pari sämpylää eväksestä ja keitti vielä termospulloa teitä. Ihan mukava päivä tähän mennessä ja 50 kilsaa tuli ajettua. Eilen oli 70 kilometriä. Ja nyt täytyy rappaa leiri pystyyn. Mutta kiva taas päästä kokeilemaan riippumattoa pitkästä aikaa. Palataan tuossa sitten taas joku päivä.